Moro! Okay, hello guys. Hello guys. Nyt on vähän eri setappi, koska Mun mikki ei toimi. toi vissiin hajosi toi mikki tai jotain, koska sieltä ei siis kuulu mitään. Joo. Niin ollaan tälleen vähän läheisimmässä tunnelmissa tänään. Sulla on ripsi tossa. Ei mä haluan toivoa jotain. Joo. Nice. Niin ollaan nyt tällä ihan tosi läheisissä tunnelmissa. Mutta on ihan Ei se läppä. mitään, tää on ihan hauska. Mä oon normisti niinku tässä. Jep, Istun ja mä oon kattelen. ehkä tässä. Joo. Anyways. Tässä Anyways. on meidän uusi setup. Joo. No mut chattailläks? Chattaillaan. Ok. Mulla on yksi kysymys alkuun. Oh. Jos sä voittasit 1,000,000, niin mitä sä tekisit sillä? Miltsin. Miltsin. Mulla on siis, saaks olla monta vaihtoehtoa? Saa. 1. Maksaisin mun opintolainan pois. Heti. 2. Maksaisin mun puhelimen osarin pois. 3. Hankkisin kämpän. Semmoisen niinku kivan kämpän. Ja 4. Mä lahjoittaisin sen niinku, no en loput, mut silleen ainakin siitä sille 100 tonnia jonnekin hyvän tekeväisyyteen. Joo. Joo. Metsä. Siinä kaikki. Mitä sä sit niillä lopuilla teet? Käytän. Elät vaan niillä. Joo. Mut kävisit sä töissä? Tai silleen, että niinku, no eihän nyt miltsi ihan hirveän pitkälle ehkä riitä, Ei. jos sä niinku elät sillä vaan. Et sä siinä loppuelämää paina. Niin. Mut lopettaisit sä niinku hetkeksi työt? Joo, kyllä mä ottaisin kyllä jotain lomaa. Mutta se riippuu, mikä mun työ olisi siinä kohtaa. Jos se olisi mun nykyinen työ, niin siis I love you guys. Mutta oikeasti joskus on niin hiton raskasta. Jotkut päivät vaan niinku, sä meet kotiin ja sä oot silleen, että niin kyllä mä Aspaduunista ottaisin kyllä niinku lomaa. Loparit. Jopa ehkä. Vaikka mä Niin. rakastan mun työkavereita. Mutta jos mä olisin vaikka silloin saanut jo mun tutkinnon ja mä tekisin sairaanhoitajatöitä, niin siinä kohtaa mä en kyllä ehkä lopettaisi. Riippuu, missä mä olisin töissä. Joo. Mutta sitten jos olisi vaikka semmoinen tilanne, että mä voittaisin miltsin ja mä oon silleen tän ikäinen ja mä olisin maksanut sille sit kaikki pois, niin kyllä mä siinä kohtaa voisin olla sille ok. Mä säästän tämän rahan ja vaikka perustan perheen tyyppisesti. Niin. Siinä oli mun vastaus. Joo. Mä en tiedä, että lopettaisiko mä niinku töiden tekoa sinänsä, koska periaatteessa jos olisi vaikka niinku monta vuotta silleen vaan eläis high lifea ja tälleen, niin sit kun sä joudut palaamaan työelämään, niin sit sulla on vaan semmoinen gäppi sun CV:ssä. Ethän sä niinku saa töitä sitten, jos sä oot ollut vaikka 4 vuotta silleen ns. Työttömänä, vaan sen takia, että sä oot voittanut lotossa miltsin. Niin ei sulla ole sit mitään työkokemusta niinku edelliseltä 4 vuodelta. Ja niin, en mä tiedä. Ehkä mä sit vaan niinku, ottaisin vähän niinku semmosen, että sit mä voisin niinku periaatteessa lopettaa työt, mutta mä voisin samalla kasvattaa vähän niinku mun omaa portfolioa ja tehdä niinku semmosia juttuja, mitkä mua oikeasti kiinnostaa. Vähän niinku ilman, että mä saan niistä palkkaa. Niin, totta. Ja sitten olla vaikka vuoden silleen. Ja sitten hakee niinku johonkin sellaisiin paikkoihin tai perustaa oma yrityksen tai jonkun semmoisen, että mikä mua niinku oikeasti kiinnostaa. Jep. Se voisi olla sille ihan hyvä vaihtoehto. Mut mä matkustelisin ainakin ihan Mä sikana. unohin kaiken hyvän. Sitten mä ostaisin pari autoa varmaan, vaikka autot on ihan sikahuono sijoitus, koska ne vaan niinku arvo vaan laskee. Mutta olisi silti kiva, että olisi vähän niinku semmoisia jotain kivoja autoja. Ja sitten ostaisin tietysti talon varmaan jostain, koska mä haluan oman pihan.
Mä Siis- haluan niinku ison pihan, mihin mä voin vaan niinku... Sitten mä käyttäisin sen vuoden silleen, kaikki vapaa-aika, mitä mulla on, niinku besides kaikki noi Joo. niinku uraa edistävät asiat, niin kaikki vapaa-aika, niin mulla menisi varmaan johonkin puutarhahoitoon. Sä oot tommonen viherpeukalo. Niin. Ai niin, mun piti tuoda se mun yksi kasvi tänne hoitoon. No tuot ensi kerran. Joo, se näyttää ihan paskalta. Oh no. Mitä sä oot tehnyt sille? En mitään. No ehkä siksi se näyttääkin paskalta, Ei, kun että sä oot siis, tehnyt kun- mitään. Mä soitin mummulle. Mä olin tälleen, moi mummu, se kasvi, jonka sä mulle annoit, niin se ei niinku oikein osaa elää mun luona. Sitten mä olin silleen, että niinku, et, haluatko niinku sen takaisin? Sitten se oli vaan, että ei, että se on kuule, mä oon sen sulle antanut, niin kato, pidät vaan hyvää huolta. Ja niinku, mieluummin vähemmän vettä kuin enemmän. Niin mä nyt kerran viikossa on antanut sille vettä. Tässä nyt kuluvan, en mä tiedä, 3 kuukautta. Mutta nyt se on niinku menettänyt sen muodon. Se ei niinku enää ole semmoinen pyöreä, vaan se on semmoinen niinku, siis se kituu. Se näyttää sille, että se kituu. Sun pitää tuoda se tänne, niin me hoidetaan se kuntoon. Joo, ensi kerralla. Ihmisiä osaan hoitaa, mutta sitten kun pitää jotain kasveja hoitaa, niin en osaa. Niin. Mutta ne meidän kasvit kyllä, niinku, kyllä ne pärjäs sen Italian reissun Aika ilman jännä. vettä. Niin, tosi jännä. Me tulee kyllä aurinko suoraan meidän olkkariin. Joo. Et Mutta silleen. sehän vaan kuivattaa enemmän niitä, kun ne on koko ajan semmoisessa paahteessa. Totta. No anyways. No, elos. selvisi, hyvä. Joo. Nice. Mut joo, mitäs muuta? Mä varmaan varmaan lahjoittaisin johonkin rahaa. Ja sit mä varmaan laittaisin niinku, sijoitukseen, tai sijoittaisin niinku ison osan. Toikin on totta. Koska sit se poikisi mulle vaan tulevaisuudelle lisää massia. Ja se on vähän niin kuin ilmasta rahaa, niin Totta. todellakin laittaisin poikia. Ja sit mä oon halunnut pitkään jo niinku asuntosijoittaa. Niin se olisi kivaa, semmoista puuhaa. Et sit jos siihen vielä lisäksi, kun lähtee duunista pois, niin siihen vielä lisäksi ottaa asuntosijoittamiseen, sit olisi vähän remppaa. Tiedätkö, ostaa vaan jonkun random kämpän jostain ja remppaa sen ihan sikahienoksi ja sitten alkaa vuokraa sitä. Mulla tuli kans just äsken mieleen, että jos niinku sillä rahalla vois niinku tehdä pari semmoista kivaa Airbnb-kämppää, niin sit sä saat niinku, se tulee olemaan sulla niinku tulonlähde silleen loputtomasti. Ne. Tai no ei varmaan ihan loputtomasti, Ei varmaan mutta silleen, ihan, mutta silleen pitkään. pitkään. Niin. Niin. Mutta on mun mielestä ihan hauska silleen, että mitä niin kuin ihmiset tekis semmoisen rahalla. Jep. Ja muuttuisitko sä ihmisenä? Kertoisitko sä muille? Kertoisitko sä muille, jos sä voitat miltsin? Tiedätkö, kun se trendi, että when I win the lottery, I won't say anything, but there will be signs. Joo. Oot sä nähnyt sen kanssa? Joo. Niin mun nää niinku signs, että mä olisin voittanut miltsin, niin ei kyllä näkyisi. Mä lähtisin lomalle jonnekin. Mutta se olisi vain joku average loma. Niin. Se ei olisi semmoinen, Ei ole semmoinen bröystäilevä loma. Ei. Se ei Silleen, olisi... että luksusjahdit ja Ei. 5 tähden hotellihuoneen sviitti ja Ei. vai ihan perus. Koska Munkin olisi varmaan ihan perus, koska mun mielestä loma ei niinku, ei se, se tee ei lomaa. vaadi. Että Se ei vaadi sitä. Niin. Jep. Olisihan se kiva. Kyllä mä varmaan menisin silleen kerran. Joo, Semmoiselle 9 kivalle. yöksi. Niin. Ei. Silleen, ootko kattonut White Lotus? Mä katson sen ekan kauden. Mitä siinä tapahtuu? En mä muista. Ne oli jossain saarella. Jossain Havaijilla. Ei ne ollut Havaijilla. Jossain. Joo. Kun mä en muista Siitä näistä. on pitkä aika. Joo. Niin semmoinen niinku White Lotus-tyyppinen mesta. Niin mä olisin niinku semmoses. Joo. Niin, vähän semmoinen niinku luksus, semmoinen resortti tyyppinen. Joo. Joo. Se olisi kyllä ihan kiva kokea joskus. Mä haluaisin. Mutta ei silleen joka kerta tommosille pröystäileville. Siis Reissuille. tää päivä on eka päivä, jolloin mä oon kuullut sanan pröystäilevä. Oikeesti? Joo. No, opit jotain uutta tänäänkin. Joo, mä aina opin täällä jotain uutta. Jep. Joo.
Siis ei ole muuta vastausta kyllä tuohon kysymykseen. Joo. Pistää kyllä miettiä. Ai niin, Niinpä. joku meidän kotikylästä, missä mun mummo ja pappa asuu. Siis Ranskassa. Ei vaan Suomessa. Ai Suomessa, okei, Joo. Kotikylässä. Kotikaupunki, kunta. Sanooko suomalaiset, että kylässä, niinku No siis se on semmoinen sama kuin... kylässä. Mulla tulee vaan kylästä mieleen just semmoinen ranskalainen, joku idyllinen pikkukylä. Ei ollut. Ei Suomessa ole sellaisia. No, Siis ehkä. ei, mutta se on samanlainen kuin teidän suvun se. Se on kyllä ihan kaupunki. Onko muka? On. Tai se on niinku, no ei se ehkä kaupunkia. Se on tyyli... No on se ehkä kylä. Se on kylä. Jos No siellä, joo, jos okei. siellä on vaan tyyli yksi kauppa ja Siellä yksi... on 2 kauppaa. Mitä? niin. Okei, sit se on... Kilpailijat Niin, totta. siellä. Anyways, niin Joo. joku siellä meidän isovanhempien kylässä, Joo. niin siis voitti lotossa. Cool. Joo. Niinku pääpotin vai? Joo, Mitä hittoa? joo. Se oli tyyli ostanut RLtä vaan yhten päivän, niin sit se oli niinku saanut sen joku Eurojackpotin tai jonkun. Eurojackpot on vielä ihan sikana. Niin, siis mä muistan, Herranjestas. mun pappahan on siis tyylin niinku... Menikö se heti silleen, että me ollaan ihan bestiksi? Ei, siis se... Siis pappahan sitä vitutti. No Kun kyllä salee. se oli silleen niinku, että what the fuck, että täällä asuu niinku 2000 ihmistä. Ja niinku sä sait sen, mutta sit mä en saanut. Tyyppinen Nee. fiilis. Onhan se eri, jos Helsingissä joku voittaa. Niin, se on vaan semmoinen pierusahara. Niin. Nee. Mut joo. Mutta on toi varmaan silleen kyllä vähän. Varsinkin jos itse niinku lottoo oikeasti silleen. Joka päivä. Kymmeniä vuosia varmaan Niin. lotannut. Niin. Mutta joo, kyllähän muakin ärsyttäisi tuommoisessa tuppukylässä. Nee. Että joku naapuri Ilmari on voittanut jonkun Eurojackpotin. Niin. No mutta toi on vähän niinku, toi on se, millä alkaa niinku oikeasti naapuririidat tai naapurisodat. Niin, tai siis pappa oli vaan silleen, mä muistan, se oli silleen, että se oli ihan häkeltynyt, että se oli just niiden kylästä. Niin. No kyllä varmaan. Mut Ei sit oota niinku- silleen, että noin tapahtuu. Mutta sitten mummu oli ylpeä, että se oli just sieltä se tyyppi, joka oli voittanut. Niin. Sitä ei haitannut, että se... Joo. Joo. Ai niin, mutta kertoa sulle. Mä kävin ekaa kertaa urheiluhieronnassa. Millaista oli? Öö, Mehän puhuttiin tästä silloin yksi kerta, että sun pitäisi käydä. joo, se mun selän takia, Joo. kun mun selkä on ihan paskana. Niin se mies oli mulle silleen, joo, että kauan sulla on ollut tää kipu? Sitten mä olin vaan silleen, no, että 2 vuotta on ollut tää kipu, mutta niinku, mä oon käynyt fyssarilla ja kaikkialla, mutta ei se niinku auttanut. Siis mä sanoin silleen, että mä olen tehnyt 5 vuotta niitä fyssariliikkeet silloin, kun mä sain ne, mutta ei tehnyt mitään. Sitten se oli mulle silleen, että oliko se taas joku semmoinen 4 sivun pitkä niinku liikeharjoitushomma. Sitten mä olin vaan, että joo, PDF-tiedosto. Sitten se oli vaan, Voi ei. silleen, että joo, että aika sinnikkäästi oot tehnyt, kun 5 vuotta oikein jaksoit tehdä. Mä olin vaan, joo. Mut niin. Se hiero mun selkää ja tunsi kyllä, että joku on tuolla solmussa, niin mulla on niinku se lihas, joka on jonkun kylkiluun välissä, joka vähän niinku yhdistyy palleaan. Tai Joo, niinku, joo. joo. Niin se on ihan siis päin vittua, anteeksi, mutta siis oikeasti siis... Se vaan, pläsiä. se on oikeasti, siis ihan, se on niin jumissa ja niin solmussa kuin vaan voi olla. Niin se oli silleen, että joo, että onko sun vaikea niinku hengittää? Mä olin vaan, että kyllä mä oon huomannut, että vähän niinku pinnallisemmin hengitän ja silleen, että ennen mä oon saanut paljon paremmin niinku henkeä. Niin. Sitten se oli vaan silleen, että, no, että milloin sä oot viimeksi? Mä olin vaan, no varmaan silloin 3 vuotta sitten. Ja sitten se oli silleen, että no onneksi sä et varmaan laula tai mitään. Sitten mä olin vaan silleen, että no actually. Että mä kyllä niinku, että olen laulaja, harrastan laulamista, olen laulun tekijä ja kirjoittaja ja tälleen. Sitten se oli vaan, okei, no tää pitäisi varmaan saada aika nopea kuntoon. Sitten mä olin vaan, että joo. Olisi sehän kiva. Ja joo, sitten se just kysyi multa, että onko mun vaikea
laulaa voimalla ja esim. Korkealta. Sitten mä aloin miettiä, että kyllä on vaikeutunut silleen parin vuoden aikana. Sitten mä oon vaan ollut silleen, että ok, että mulla ei voi enää ole tekniikka silleen hallussa. Mutta sitten se mies oli mulle silleen, että jos sä oot oppinut jonkun tietyn tavan laulaa, niin et sä vaan yhtäkkiä niinku hävitä sitä. Niin. Kun se on niinku sun lihasmuistissa. Ja sitten mä olin vaan, että jep, totta. Niin se johtuu tästä mun pallean kuristuksesta. Niin, sähän Joo. tarvit palleaa ihan sikana laulamiseen. Jep. Se on niinku se, joka tukee sitä Jep. ääntä ja keuhkoja. Jep. Mut joo. No Se- mutta tuntuuko semmonen- ton ekan kerran jälkeen mitenkään sille erilaiselta? Sattui ihan sikana seuraavan päivänä siis siihen kohtaan. Tuntui kyllä, että oltiin vähän siellä jotain tehty. Joo. Ja näin. Mutta sitten se antoi mulle semmoisen liikkeen. Yhden liikkeen vain. Oho. Joo. Mitä pitää tehdä salilla. Että mä saan niinku vahvistettua sitä yhtä tiettyä lihasta, joka on ollut solmussa. Niin Joo. kun nyt siellä ei niinku ole mitään lihasmassaa. Mm. Niin laittaa siihen vähän lihasmassaa. Niin tein eilen. Niin oikeasti vähän parempi fiilis. Joo. Joo. Hyvä. Hyvä, Jep. että menit. Jep, menen uudestaan kuule 4.8. No niin. Ja nyt, Hyvä. nyt mun piti ottaa tunnin aika. ensi Niin, viikolla. joo, tunnin aika. Tai niin, siis eilen, kun tämä jakso tulee ensi viikon keskiviikkona ulos. totta. Eilen olet käynyt uudestaan. Niin, mä olin siis ottanut vaan puolen tunnin ajan sinne. En mä tiedä kauan mua pitää hieroa. Niin mä olin vaan, että Nee. ok, puoli tuntia, mutta sitten se venyi 45 minuuttiin. Mä Niin otan aina tunnin. joo. Niin sitten se otti mulle tunnin. Joo. Maksaa ihan pirusti muuten. Mulla on 65 €. Ja jotain tommosta. Joo. Mut silti aika paljon. Se on paljon, mutta Mutta se on worth it mun mielestä. no siis tässä kohtaa joo, mä haluan saada ton palleja homman kuntoon. Jep. Mut joo. Hei, mulla on semmonen uusi ohjelmaosio, jonka mä haluan tähän podiin ottaa. Tai jännä, kun Veera ei kertonut mulle tästä mitään, mutta mä saan En kuulla. olekaan. Sä saat kuulla nyt. Noniin. Tiedätkö, kun Redditissä on niitä Am I the Asshole Joo. juttuja, niin Joo. mä ajattelin, että voitaisiin tehdä tähän podiin semmoinen ohjelma-osio kuin Olenko persläpi? Pers läpi. Joo, eikö se ole Okei. hyvä? Joo, Olenko okei. persläpi? Okei. Ja mä oon siis nyt, mulla on täällä sulle yksi tämmönen, tai siis meille. Mä oon siis niinku suomentanut nää, itse Okei. kääntänyt. Jos otetaan ne silleen niinku yksi per Joo. jakso, Joo. niin se olisi aika hyvä. Joo. Ok. Ei. Tää. Ei kun. Joo. Ok. Olisinko persläpi, jos alkaisin piilottamaan mieheni vaatteita? Noin 2 kuukautta sitten mä lopetin siivoamasta mun miehen jälkiä. Hän tulee töistä kotiin, vaihtaa mukavat vaatteet päälle ja jättää työvaatteet makkarin lattialle. Ne ei koskaan pääse pyykkikoriin asti. Meidän makkari on aina sotkuinen, koska vaatteita on kaikkialla ja ne pysyy siellä niin kauan, että mä siivoan ne. Mä päätin lopulta, että nyt riittää, enkä aio siivota enää hänen jälkeään. Tän jälkeen miehellä alkoi loppua puhtaat vaatteet. Mä ajattelin, että no niin, tällähän tästä päästäänkin ja kerroin miehelle, etten pese vaatteita, jos ne ei ole pyykkikorissa. No, tää johti sitten siihen, että mies siivoaa vaatteet lattialta joka sunnuntai, laittaa ne pesukoneeseen ja kuivuriin. Vaatteet ei kuitenkaan koskaan päädy kuivurista kaappiin, vaan mies ottaa sieltä kuivurista puhtaat ja ryppyiset vaatteet joka päivä päällensä töihin. Juu. Tää taas estää mua pesemästä meidän muiden pyykkejä. Puhuin tästä mun äidin kanssa ja hän ehdotti, että tekisin samalla lailla kuin he oli tehneet meille lapsena. Eli kaikki roju huoneen lattialta jätesäkkeihin ja ne piti ansaita takaisin tekemällä kotitöitä. En kuitenkaan aio kiristää mun miestä kotitöillä, mutta menisinkö liian pitkälle, jos piilottaisin miehen lattialla lojuvat vaatteet vaatekaapin perälle jätesäkkiin. Osa musta ajattelee, että on tosi hauska juttu, mutta osa taas etoisin persläpi. Mitä mieltä olet? No siis kun mä hiffaan, miksi tää, niinku, en mä tiedä että onko tää kyseinen henkilö tässä kohtaa puhunut sen miehen kanssa monesti läpi silleen, että hei,
Siis mä saan ainakin semmoisen käsityksen, että se on niinku monesti yrittänyt sanoa sille Okei. Okay. tosta asiasta. Ai jopa niin kuin noiden muutosten jälkeen. Joo. Okei. Okay. No siis, onhan toi aika silleen niin kuin cruel. Mä en tiedä, mikä toi on suomeksi. Ilkeetä. No, Vai? siis, no se on niin kuin astetta korkeampi kuin ilkeämpi. Mutta meinaatko se, että se piilottaisi ne vaatteet? Joo. Että se olisi ilkeetä? Joo, ois. Okei. Mutta mä kyllä myöskin ymmärrän ton turhautumisen siitä, että kun itse tykkää, että oma makkari olisi silleen siisti. Ja sitten kun se ei ole, kun on jotain vaatteet lattialla jne, niin onhan toi ärsyttävää. Niin kyllä mäkin siis käytän samaa käytäntöä, että mä pesen vaan ne vaatteet, mitkä on siellä korissa. Niin. Koska sitä vartenhan se kori on tehty. Jep. Niin, että kyllä mä ainakin itse pesen vaan niinku sieltä korista olevia pyykkejä aina Joo. ja näin. Mutta niinku, en Siis tiedä. mulla lähinnä niinku särähti tossa just korvaan se, että kun siltä loppuu siis vaatteet sieltä kaapista. Että silloin niinku koko sen vaatekaappi siellä lattialla, jos ei toisen vaimo käy keräämässä niitä vaatteita sieltä sinne koriin. Silloin niinku koko sen vaatekaapillinen likaisia lattioita sen makkarin lattialla. Likaisia lattioita. Likaisia vaatteita sen makkarin lattialla. Mutta siis jos sen vaimo on monta kertaa niinku sanonut, niin luulis, että se mies jaksaisi oikeasti get his ass up, Niin. noukkia ne piruvaatteet, heittää ne sinne koneeseen vaikka suoraan. Mieti jotain likaisia boksereita ja likaisia sukkia ja kaikkia tämmöisiä niin makkarin lattialla. Niin. Niin kuin kasatolkulla. Mun mielestä tossa ei olisi silleen mitään, että mun mielestä on oikeutettua, että sä keräät ne sinne jätesäkkiin ja piilotat ne vaatteet. Koska toi ei ole sinänsä niinku mikään semmoinen, että sä heittäisit ne roskiin ne vaatteet. Semmoinen Niin, mitenkään lopullinen ei juttu. olekaan. Vaan just silleen, että sä käyt, niinku vaan keräät ne jätesäkkiin ja piilotat ne. Ja sit kun se alkaa huomaa, että mitä hitsiä, missä mun vaatteet on, Niin sit se oppii siitä. niin sit se oppii siitä, että niin. Niin. No siis, ei se ole mun mielestä the asshole. Kyllä tolleen voi tehdä. Mä en itse vaan tekis tota. Niin. Koska mä oon niin semmonen people pleaser. Niin. Niin kuin tossa kohtaa. Että mua ei esim. Haittaa pestä pyykkiä. Sitten mä vaan pesen ne. Vaikka... Siis ei muakaan haittaa Niin. pestä pyykkiä. Joo, mutta ehkä tuossa oli enemmän just se, että se joutuu käydä keräämässä ne sieltä makkarin lattialta Niin, ennen totta. kuin se voi pestä ne. Niin, totta. Ja sit niitä on silleen kasapäin siellä. Mut siis onko sulla esim. Semmoista niinku vaatetuolia? On. On joo. Okei. Okay. Mutta mulla ei ole siellä niinku likaisia vaatteita. Okei. Okay. Mulla on siellä semmosia puolipitoisia vaatteita. Okei. Okay. Joo. Niin. Okei. Okay. Että kyllä mä niinku likaset vaatteet mä vien kyllä pyykkikoriin Joo. heti käytön Joo, se on jälkeen. Joo. Kun mulla siis ei ole tommoista Okei. Okay. vaate niin kuin Kasaa. kasaa. Laitat sä niinku tuolia. kaappiin aina puolipitoset? Siis kun Vai mulla... peset sä aina kaikki heti? Mä en pese heti, koska siis mä oon tosi tarkka sen kanssa, että mikä menee kaappiin ja mikä ei. Et mieluummin semmonen, joka ei edes välttii oo niin kuin likainen, mutta ei pysty laittamaan kaappiin takas. Niin sit mä vaan heitän sen koriin. Siis pyykkikoriin? Joo. Okei. Okay. Mut siis Niin. miksi et sä, miksi et sä pystyis laittaa sitä sinne kaappiin takas? Siis kyllä mä voisin totta kai laittaa. Ja kyllä mä laitan aika useasti myöskin niin kuin silleen, että mä en ole, että niin kuin ok, mä en ole ihan varma, että mä laitan tän huomenna päälle. Joo. Niin sitten. Mutta mulla ei ole tommoista tuolia. Okei. Okay. Ja mä oon kuullut niin monesti. Jännä. Musta tuntuu, että niinku kaikilla on tuoli. Siis kun mustakin tuntuu, että Vaatetuoli. kaikilla on se vaatetuoli. Ja onhan meillä kotona vaatetuoli, mutta siinä ei ole mun vaatteita. Siinä on Laurin vaatteet. Joo. Eli Lauri on samanlainen kuin minä. Joo. Sen takia mä yllätyin sun vastauksesta. Mä olin vaan, mitä? Onko sullakin? Okei. Joo. Mut siis kun mulla tai mun siskolla tai meidän parhaalla kaverilla ei ole kummallakaan, ei kun siis Kenelläkään? niinku kenelläkään ole vaate. Okei, Niinku- onpa jännä. Joo, ei vaan oo. Joo. Mä vaan laitan ne sit takas sinne kaappiin. Joo. Mut siis
toi ei niinku, mä en tiedä kuulostaako se nyt tällä niinku ällöltä, mutta siis niinku, tiedätkö, mulla vaan menee se raja tietyssä kohtaa, ja sitten vaan heitän ne. Et ehkä joo, Niin. ehkä mä pesen liikaa pyykkiä, olen kuullut tämän myös poikaystävältäni olen kuullut, että pesen liikaa pyykkiä. Okei. Tai että se sanoi mulle yksi päivä, että mitä musta tuntuu, että sä peset koko ajan pyykkiä. Sitten mä oon silleen, enhän, että niinku tyyli pari kertaa vaan viikossa. Vaan. Niin. Onko se paljon? Tai, okei. Okay. No, en mä tiedä. Yksi viikko mä pesin... Ei pari kertaa viikossa on mun mielestä paljon. No kun ei olekaan. Mutta yksi viikko mä kyllä pesin niinku varmaan 3 kertaa. Niin, no, mutta se riippuu kyllä paljon. Ja meitä on vaan 2. Niin. Ja silleen, jos käy vaan töissä, niin on vaan työvaatteet. Niin. Niin se varmaan ihmettelee, että mitä vittua se peset oikein. Sitten mä oon vaan silleen, Niin, että... niin jep. Koska ei mulla silleen tuu ees, jos on ihan tavallinen työviikko. Niin. Kun mulla on töissä työvaatteet, joita mä käytän, ja kyllä mä niinku niitä pesen, mutta en joka päivä, koska ei mulla ole aikaa, ei mun vaatteet kerkeisi kuivua siinä välissä. Jep. Niin mulla on niinku työvaatteet ja sit mulla on kotivaatteet. Mm. Tai ei mulla niinku ole mitään muita vaatteita. No kun mulla on vähän Niinku sama. mitä vaatteita sä peset sit, jos sä peset oikeasti 2 kertaa viikossa? Siis kun siinä kohtaa sinne on kertynyt sinne koriin jotain. Jos on vaikka pyyhkeet vaihtunut Niin, okay. tai jotain. Niin, mutta ne En on mä tiedä. eri. Okay. Niin. Niin. Mutta silleen vaatepyykkiä, niin ei kyllä. Niin. Mulla ei ainakaan ihan hirveästi tuu. Mulla on niinku siis se tietty oleskelusetti, mikä mulla on, kun mä tuun kotiin. Tietty paita. Mullakin. Sitten tietyt housut. Mulla on tietyt housut aina, mutta paita vaihtuu Okei. Okay. välillä. Eli sitten ne housut on vaan niinku koko ajan käytössä. Joo. No, mutta ne on kotihousut. Niin. Niin. Jep. Että se mene mihinkään niillä. Joo. Mutta okei. Summa summarum. Eli ei ole asshole tai persläpi se tyyppi. Ei. Mutta sä et itse tekis noin. Enkä Joo. mäkään ehkä, tai mun ei tarvii edes tehdä, kun ei oo tollasta. Mutta jos ois, niin en tiedä. No siis Ehkä alkaisi ärsyttää sen verran paljon, että tekisin jotain. No kun ei Jättäisin sen sijaan. Niin. Kun ei munkaan niinku tarvii sanoa muuta kuin sen, että hei, mä laitan nyt tämän koneen menee, että onko sulla mitään tuolta sun tuolilta, Jep. jota sä haluat niinku... Meillä on sama. Onko? Joo, tai en äsken silleen edes kysy. Mä vaan huomaan, että se alkaa täyttää pesukonetta ja sit mä vien sinne tuolta ehkä jotain. Jos mä tiedän, että siellä on joku yksi paita, mikä pitäisi pestä, niin sit mä vien sen sinne. Niin mä kysyn aina, että hei, että mä laitan nyt näitä niinku tämän väristä pesuun tai sekaväristä, whatever, niin onko sulla mitään sun tuolilta, mitä sä haluat pestä? Esim. Eilen oli niinku tälleen. Sitten se oli vaan, että joo, että hei mä tuonne. Niin. That's it. Että jos niinku toikaan ei onnistu niinku tossa kohtaa niinku Reddit-storissa, niin jos toikaan niinku ehdotus ei ole niinku silleen mennyt läpi, niin kyllä mäkin oikeasti, mä varmaan tossa kohtaa heittäisin vaikka varastoon ne kaikki vaatteet. Niin. Et hups, kaikki hävis. Että kyllä pitää olla niinku vähän jotain oma-aloitteisuutta. Joo. Silleen, että kyllä ne vaatteet periaatteessa voi olla siinä, mutta okei, ehkä ei niinku lattialla. Mun mielestä se on outoa, jos ne on niinku lattialla niin. kasassa. Ja Siitä myös... tulee mullekin ahdistus, jos mulla on lattialla semmoinen kasa, missä on jotain. Joo. Siis... Mutta silleen just joku tuoli. Niin. Tai joku... Siis mä näin IGs varmaan Joo. jonkun videon, missä joku just oli silleen, että onko sinullakin... tai kertyykö sinullakin vaatekasa tuolille niin kuin makkarissa? Sitten mä olin silleen, kyllä. Vastasin vaan silleen, että kyllä kertyy. Sitten se oli silleen, minulla on ratkaisu. Sillä oli siis semmoinen niin kuin kori. Ei niin kuin pyykkikori, vaan semmoinen niin kuin niille puolipitoisille vaatteille tarkoitettu kori. Siellä makkarissa, mihin se vaan aina niin kuin dumppasi niitä vaatteita. Mm. Että ne ei ole niin semmoisen, tiedätkö, ei ole semmoinen vuori niitä vaatteita siinä tuolilla, vaan ne on siellä korissa. Siis ja se ei ollut niinku semmoinen pyykkikori-mallinen, vaan se oli semmoinen vähän leveämpi. Ja semmoinen vähän hienompi kori. Niin, semmoinen niinku sisustuskori. Siis ja sit se vaan tuon sinne mä niinku ymmärtäisin. Siis oikeasti, jos meillä olisi tämmöinen kori, niin voisi laittaa hyvinkin tonne. Joo. Mä en vaan
välttiin laittaisi. Koska Niin. mä oon niin tottunut siihen, että Sä laitat ne kaappiin. mä laitan Tai kaappiin pyykkikoriin. tai sinne Joo. koriin. Että mulla on aina ollut tolleen, näkisit oikeasti mun äiti ei kyllä siis varmaan ymmärrä puoliikaan tästä. Se siis tulee kysyä aina IG:ssä, että esim. Kun oli se stimulaattori Joo. riili, niin sit mun äiti on silleen, että mistä sä puhut, että tuleeko sulle joku tommonen, että jos äiti nyt kuuntelee tänne tai läppä. Me oltiin siis niinku yläasteella ja ala-asteella, niin äitihän oli silleen, että hän tuli niinku, tarkistamaan meidän vaatekaapit aina vähän väliin, että onko niinku pestävää, koska silloin... Kaapit. Joo, koska silloin teininä hän silleen, äiti oli silleen, että te ette mene minnekään ennen kuin teidän kaapit on, eikö siis niinku huone on siisti. Joo. Ja silloin yleensä teininä hän oli niinku, Tunki vaan sinne kaappiin. niin just tää. Joo, silloin vaan tunki, kun halusi päästä hengaa kavereiden kanssa. Niin. Niin sitten tyyliin kerran Sängyn alle vaan kaikki. Sitten kerran viikossa äiti tyyliin tuli katsoa meidän kaappeja, oli silleen, että täällä haisee ihan hiki täällä vaatekaapissa. Hyi, Että okei. nythän sitten niinku, se oli silleen, että Voi ei. nyt käyt nämä kaikki läpi ja viet kaiken niinku, pyykkiin, joka pitää pestä. Joo. Niin sitten mä oon niinku siitä oppinut, tiedätkö, niinku tekemään sen semmoisen tietyn asteikon, että milloin mun pitää pestä ja milloin ei. Okei. Joo. No, toi on ihan hyvä. Joo. Kiitos äidin. Kyllä. Joo. Kiitos äidille. Joo. Love her. Suzanne. Eikö onko se? Mikä se on? Eikö Suzette? Eikö Ei. mikä? Ei! Se on vaan se IG-nimi. Mikä sen nimi on? Sen nimi on Amandine. Amodin. Joo. Amodin. Ja Amandine. Amandine. Okei. Joo. Ihana nimi. Joo, se on vaan vaikea sanoa. Mutta miksi sen IG-nimi on Suzette? No kun siis se rakastaa semmosia vaatteita, niinku siis tietyn merkkisiä vaatteita. Ja sen merkin nimi on niinku Cézanne. Okei. Niin sit se on laittanut niinku, että se on Cézannette. Niin se sanot. Joo. Joka on silleen niinku, että se on semmoinen niinku friikki. Niinku Okei. Cézanne Joo, friikki. joo. Joo. Okei. Mä oon That's- nähnyt jotain sen vaatekuvia, ne onkin söpöjä. Se on niin söpö, Sitten Niin. sä tykkäilee kaikesta meidän storeista. Sitten se vaan kommentoi meidän noihin reelseihin aina jotain. Joo. Sitten mun kummitati myöskin tykkää meidän kaikista storeista. Joo. Ja se ei ymmärrä mitään. No, mutta se on kiva. Joo. Meidän number one supporters on Number kaikki one ranskalaisia. supporters. Joo. Paitsi, että siellä on mun äiti. Ja Niin. kaikki. Sun täti joskus. Joo. Joo. Kaikki vaan tykkäilee. Mutta ok, me ollaan nyt jo hirveän pitkään höpisty tässä, niin kiitos kun katsoit ja kuuntelit ja no, Joo, ensi kertaan. ensi kertaa. Siinä kohtaa, mä olen myöskin tälleen siinä kohtaa. Niin mutta ollaan. Chattaillaan. Chattaillaan. Suvatin ton. Huomasin.